moikka. Mun nimi on Sini ja mun perheeseen kuuluu 3-vuotias Hilda-tyttö ja sitten 5-vuotias Silvia-tyttö ja sitten mun puoliso. Silvia on syömässä. Mitä se söi? Se vasta maistelee sellaisia pieniä annoksia. Ja... Niin, porkkanaa ja bataattia ja joo. Jotain noita marjasoseita ja hedelmät. Siis se rakastaa mangoa. Siis sä et voi uskoa, se oikein hihku niin kuin lisää sitä. Mua huvitti niin paljon. Nyt tippu lusikka. Joo. Pitää heti katsoa saada se lusikka omaan käteen, että saa niin kuin harjoitella. Joo. No, miten sä oot jaksanut vauva-arjessa? Pääosin ihan niin kuin kohtalaisen hyvin, mutta onhan siinä sitten niin erilaisia vaiheita, niin, että katkonaisia öitä ja ehkä Silvian kohdalla nyt enemmän vielä sitten jotenkin noin päiväunet on ollut sellainen niin kuin pieni semmoinen stressin tai tämmöisen niin kuin jaksamista koetteleva asia, että välillä on niin kuin vaikea ehkä tunnistaa, että milloin hän on sit sopiva aika niin kuin mennä päiväunille ja ettei aina niin kuin tarvitsisi niin paljon sitä vanhemman tukea ja sellaista vaikka hytkyttelyä. Kuulostaa semmoiselle aika tyypilliselle vauvaperheen elämälle, että kyllähän vanhempikin saattaa väsyä, kun jos yöt on kauhean katkonaisia, mutta et siitäkään ei tarvitse mitään semmoista syyllisyyttä tai huonommuuden tunnetta kokea. Että tosiasia on kuitenkin se, että vauvan unirytmi on hiukan erilainen kuin mitä vanhemmalla. Ja sitten saattaa käydä niin, että kun vauva yöllä herättää, niin voi ollakin, että se osuu just siihen vanhemman oman syvän unen vaiheeseen. Ja sitten voi ollakin, että on aika paljon sitä päiväväsymystä vanhemmallakin, sit, jos ne yöt on kauhean katkonaisia, mutta sitten pikkuhiljaa vauvalle muodostuu se oma rytmi sekä sinne yölle että päivälle ja se tukee tietysti sit sitä vanhemman jaksamista. Ja muutenkin ehkä ajattelen sit niin, että jos on sellainen tilanne, että ne yöt tai päiväunet on kauhean katkonaisia, niin sit vanhemman pitäisi pystyä jotenkin löytää sinne arkeen niitä semmosia omia pieniä lepohetkiä tai semmosia palauttavia hetkiä, että jaksaisi sitten taas. Et silloin kun vanhempi jaksaa ja voi hyvin, niin silloin myöskin vauvalla on hyvät mahdollisuudet voida hyvin. Oot kyllä ihan oikeassa, että on sitä pitänyt vähän itsekin miettiä, että mitkä on itselle sellaisia voimia tai jaksamista tuottavia asioita. Että vaunulenkit on kyllä semmoinen vähän niin kuin henkireikäkin jopa itselle, että pääsee niin kuin sieltä kotouta ulos ja raittii se ilmaa ja mä usein kuuntelen just jotain podcastia tai musiikkia, että saa semmoista niin kuin omaa ajateltavaa ja virkistystä. Että, ja se toisaalta sitten rytmittää myös sen lapsen päivää aika mukavasti, niin se on kyllä yksi semmoinen. Ja, et silleen, jos ajattelee sitä niin kuin väsymystä, niin mä en ole niin kuin henkilö, joka silleen osaisi oikein päivisin niin kuin nukkuu päiväuni, että se ei ole ehkä mulle semmoinen. Mutta sitten mä saatan vaikka ottaa kuuman suihkun tai tehdä jonkun kasvonaamion tai jotain sellaista, että se on mulle niinku semmoista itsestä huolehtimista ja virkistäytymistä. Et tietysti sitten, no mähän opiskelen tässä niinku samalla, kun mä hoidan Silviaa, että se on niinku mulle semmoinen itse asiassa aika kivakin juttu, että saa vähän semmoista niinku itsensä kehittämistä tai semmoista omaa ajateltavaa, että ei vaan sitä vaivanvaihtoa ja ruokkimista ja mitä pistää päälle ja näin. Että se, että on niinku semmoinen oma juttu tässä niinku rinnalla kulkee koko ajan, niin se on niinku mulle itselleni ollut semmoinen niinku jaksamista tuottava asia, vaikka onhan sekin nyt välillä tietysti vähän semmoista, niinku voi aiheuttaa stressiä, mutta pääasiassa kuitenkin. Kuulostaa sille, että sä oot paljon miettinyt sitä, että mitkä on niitä asioita, mitkä tukee sun jaksamista. Et ei ole olemassa yhtä ainutta oikeaa tapaa huolehtii omasta jaksamisesta. Tärkeintä on just nimenomaan se, että tunnistaa ne semmoiset tekijät, mitkä itselle on merkityksellisiä ja mitkä tukee sitä jaksamista. Liikkuminen voi hyvin olla yksi semmoinen tapa, että jos ajattelee liikkumista esimerkiksi, että sitähän voi tehdä yksin tai vaikka jonkun toisen aikuisen tai vanhemman kanssa, lapsen kanssa, voi tehdä sisällä tai ulkona.
jollekin voi olla tärkeää se, että saa hien pintaan tai että se liikkuminen tarjoaa jotain sellaista, missä voi haastaa itseään tai oppii jotain taitoja, tai sitten se voi olla just joku jotain rentoutumista tai rauhoittumista. Mutta sitten vielä tuosta tuli mieleen luontoliikkuminen, että sehän on yksi semmoinen, mikä me tiedetään, että se rauhoittaa ja rentouttaa ja virkistää myöskin. Et jos on sellainen tilanne esimerkiksi, että ei ole mahdollisuus lähteä vaikka ulos, niin esimerkiksi on olemassa Mieli ry:llä semmoisia Hyvän mielen metsäkävelyvideoita. Ne on esimerkiksi yksi semmoisia, että missä voi ottaa semmoisen pienen oman hetken, palautumishetken itselle, jos ei syystä tai toisesta halua tai pysty lähteä vaikka sitten ulkoilemaan esimerkiksi. No Sini, mitkä on sellaisia asioita, mitkä tukee arjessa sun jaksamista? No täytyy sanoa, että kyllä niin kuin itse on silleen aika onnellisessa asemassa, että mulla on lähipiirissä niin kuin useampikin ystävä tai kaveri, jolla on aika samaikäinen niin kuin vauva, ja he on kotona niin kuin niiden kanssa, niin sitten heiltä saatu vertaistuki on kyllä semmoinen, mikä on niin kuin tosi virkistävää ja ihanaa, että voi niin kuin oikeasti rehellisesti sanoa, mikä se oma niin kuin tilanne on tai mitä fiiliksiä kokee. Ja siellä on niin kuin just samassa elämäntilanteessa oleva toinen äiti, joka sitten ehkä saa sen, niin kuin tavoittaa sen mun ajatuksen ja on ehkä kokenut itsekin samaa, niin sitten pääsee vähän purkaan niitä. Et monesti sitten nähdäänkin jonkun kotona tai laitetaan viestiä noissa WhatsAppeissa ja näin, niin se on kyllä tosi ihana semmoinen voimavara. Se, että tulee nähdyksi ja kuulluksi, niin sehän antaa jo semmoista tunnetta, että hei, me selvitään ja me pärjätään ja joku sanoo jonkun kannustavan sanan, niin se vie kummasti kyllä eteenpäin semmoisissa tilanteissa, kun tuntuu ehkä, että ne omat voimavarat on vähäiset, että siinä mielessä on aivan ihanaa, jos on sitä vertaistukea saatavilla ihan niin, että voi tavata toisia ihmisiä tai vaikka sitten vertaistukea voi saada vaikka verkossa jonkinlaisissa keskusteluryhmissä ja muuta, mutta sulla on ihana tilanne, että pystyy kasvokkain myöskin tapaamaan ja tuomaan rehellisesti esiin ne ajatukset, mitä vanhemmalla kulloinkin on. Ja toki myöskin ne hyvät ja ihanat asiat, mitä siihen vanhemmuuteen liittyy. Et ei se tarkoita sitä, että vaan pitäisi puhua jostain ikävistä asioista, vaan myöskin on joku toinen, kenen kanssa jakaa ne semmoiset ilot ja onnistumisen kokemukset. No joo. On kyllä ihan just näin. Mm. Mitä sä, Sini, ajattelet, että minkälaisia tarpeita sun vauvalla on? No on aika paljonkin erilaisia tarpeita tässä puolen vuoden aikana niin kuin tullut. Että tietysti se ihan, että saa riittävästi niin kuin ruokaa ja maitoa ja sitten sitä läheisyyttä ja hellyyttä. Ja kyllä nyt niin kuin huomaa, että sitä seurusteluakin hän niin kuin kaipaa. Että se on niin kuin ihan selvästi tullut tässä niin kuin viimeisen parin kuukauden aikana esimerkiksi. Huomaa, että hän oikein niin kuin hakee sitä semmoista seurustelua. Ja tällaista, että noin nyt ainakin ensimmäisenä tulee mieleen. Mm. Kyllähän vauvalla on tosi paljon tarpeita. Siellä on niitä fyysisiä, psyykkisiä, sosiaalisia tarpeita, mihin vanhemman on vastattava. Mutta jos ajatellaan sitä vanhemman omaa jaksamista, niin mihinkään täydellisyyteen ei tarvi edes pyrkiä vanhempana. Mieli ry:llähän on semmoinen mielenterveyden käsi. Materiaali, minkä avulla voi lähteä vähän tarkastelemaan sitä, että miten ne eri elämän osa-alueet toteutuu siellä omassa arjessa, miten hyvin ne on tasapainossa keskenään, miten siellä on sopusoinnussa keskenään esimerkiksi nukkumiseen, lepoon liittyvät asiat, liikkumiseen liittyvät asiat tai ylipäänsä ihmissuhdeasiat, oma vapaa-aika, harrastukset. Et se on semmoinen hyvä materiaali, minkä avulla voi vähän tarkastella sitä omaa arkea ja sitä kautta saada siihen oman eloon myöskin sellaista jaksamista. Ja sitten toinen asia, mikä mulla tuli mieleen, on se, että Mieli ry:llä on myöskin semmoisia itsemyötätuntoharjoituksia. Et joskus, jos tulee sellainen tilanne, että tuntuu, että vaadinko itseltäni tässä nyt vanhempana hiukan liikaa tai kaipaa jotain semmoista omaa pysähtymisen tai rauhoittumisen hetkeä, niin myöskin sellaiset harjoitteet on saatavilla ja niitä kyllä suosittelen, että kannattaa katsoa ja kokeilla, että sopisiko ne sinne omaan arkeen. Joo, täytyypä katsoa, että en ole aikaisemmin
tutustunut tommosiin itsemyötätuntoharjoitteisiin. Että. Mut ehkä tuohon mielenterveyden käsiajatukseen liittyen, mitä sanoit, niin, että on aikaisemmin silleen ollut aika aktiivinen harrastamaan erilaisia harrastuksia ja asioita, niin ne on kyllä jäänyt tässä niinku viimeisen puolen vuoden aikana aika vähälle, tai ehkä ne on sitten vaan muuttanut muotoa, mutta nyt tällä hetkellä meillä on se tilanne, että Silvia ei oikein tuosta tuttipullosta kauheasti ole innostunut, niin se on sitten sillä tavalla sitonut mua ehkä aika paljon niin kuin sille, että me aika tiiminä mennään, että en ole hirveästi jättänyt häntä niin kuin muiden hoidettavaksi vielä. Toki Silvian isä on ollut siinä sitten aina välillä, mutta pidempiä aikoja hän ei ole vielä ollut missään hoidossa. Mutta vähitellen tulee sitten semmoista vähän vanhemmalle sellaista omaa vapautta myöskin. No kiitos Sini, oli tosi kiva käydä sun kanssa vähän keskustelua siitä, että minkälaista se teidän perheen arki on ja miten sä itse vanhempana jaksat ja miten sä pidät omasta jaksamisestasi huolta.